Ensin tuli tämä 11 seinää ja 5 muuta leijona. Nyt esittelee Timo Lahtinen seuraavaan seinään. Fredrik Norrena, Pietarsaaresta, asunut Turussa 4,5 vuotta, 23-vuotias jääkiekkomaalivahti. Onko sinulla jotakin ruotsalaisia maalavahtia vastaan? Ei mitään, mutta se on vähän vaikea saada ruotsalaisia maalivahtia tähän aikaan. Ja me ollaan 2 löydetty Turusta, niin se oli paljon helpompi. No, mä oon pelannut Tepsissä samassa joukkueessa kuin Miikkakin. Ja Kuinka monta suomalaista vielä tarvitaan? Kyllä tämä riittää jo, tämä määrä mitä meillä on nyt. Koska tulee seuraava suomalainen? Det kommer inga mer. Du ska prata finska. Jag pratar finska. Ei tule enää, ainakaan tänään. Meillä on nyt aika monta niitä, mutta ei tänään ainakaan tule muita. Kaikki oli iloisia paitsi Mikael Nilsson. Jukka Pototsi, kolmanneksi